Hei, olen Simo Somerma, kirjailija ja eläkkeellä oleva erikoislääkäri. Olen nyt kirjoittanut kirjan, jonka nimi on Sattuman Jumala. Kirjan tausta on hyvinkin laaja sikäli, että olen koko elämäni tutkinut elämän eri puolia ja myöskin Raamatussa. Kun aikanaan siihen tutustuin, niin totesin, että se puhuu ihan eri asioista kuin tiede. Tiede ja Raamattu puhuvat eri asioista siinä mielessä, että tieteen näkökulma on aineellisessa maailmassa. Raamatun näkökulma on enemmänkin vuorovaikutusmaailmassa, ihmisten välisessä ja ihmisen ja Jumalan välisessä vuorovaikutusmaailmassa. Ne puhuvat samasta asiasta sen takia, että yhtä lailla aineellinen maailma kuin se vuorovaikutusmaailma, mitä ihmisten välillä on, niin se on myöskin Jumalan luomaa. Jumala on läsnä kaikessa, yhtä lailla tieteessä kuin Raamatussa. Jos Jumala ylipäänsä on olemassa, niin ei voi olla mitään tiedettä ilman Jumalaa. Jos tällaiset asiat kiinnostavat, tilaa kirja osoitteesta www.perussanoma.fi. Kiitos. Sana liikuttaa. Virta